mennään täältä, noin menee tuolta, noin menee laittaa me soittokamat. Selvä. Ne on tämmöset. Kun se oli tuolta aina tuolta takakautta, pyörän kammat. Niin mä valehtelen siinä biisissä kanssa kyllä jonkun verran, mutta se kai kuuluu vähän semmoiseen ideologiaan, että jotain saa tehdä ja toista ei saa tehdä ja vaikka ei saisi tehdä ja kielletään tekemästä, mutta siitä huolimatta tekee vaan. Silloin kun mä menin sinne Kulosaaren musiikkikouluun, niin Pertti oli siellä ja sit se vaan kun se on ruvettu pitämään semmoista Pertin nimipäivä rokki tapahtumaan, mihin kutsutaan bändejä soittaa, niin Pertti sitten halusi, että sen niminen bändi perustetaan tänne kuin Pertti Kurikan nimipäivät ja sitten Pertti valitsi mut laulajaksi, sanoittajaksi ja Toni rumpaliksi ja sitten sen Sami, joka on mun asuinkaverini, niin basistiksi ja sitten me tehtiin se. Mä sanoisin, että kaikki tää punkki ja tää bändi ja sun muut jutut, niin ne on meidän kitaristi ja meidän kitaristi ja säveltäjän ansio, että ilman Perttiä ei ois koko bändiä edes olemassa ja ei oltais nyt varmaankaan niin kuin näin pitkällä kuin pippuri kasvaa, tai siis näin pitkällä kuin nyt te ollaan. Mutta jos siinä on ollut jotain? Siinä on nyt kaikki hyviä. Onko teillä kaikki hyvin? On. Kaikki jees. Loistavaa. Kiitos teille. Tämä aivan riittää meille. Hyvin menee. Tämä voidaan mennä selviä vielä.